Moro moro, miten menee? Se on Jarkko tässä taas tänään ja oon nurmikon leikannut. Tuolta pitäisi vielä trimmeriä vetästä, mut en taida nyt jaksaa. Tuli leikattu joo. Mut tää video ei kerro nurmikon leikkuudesta, vaan uudesta autosta. Kuten viime videossa ymmärsitte, niin Dacia lähti vaihtoon ja tuli uusi auto tilalle. Mitähän tuo aurinko häikäisee? Tossa se nyt on. Tossa se nyt seisoo. Arvatteko mikä merkki? Voin sanoa, että takavetonen ja saksalainen. Niin. Semmonen. Volkswagen ID3. Tällainen tuli nyt hommattua. Täyssähköauto. Täyssähköauto. Mitähän tässä sanoisi? Täällä on bensaluukku. Ei, latausluukku. Joo, semmonen tuli jo ostettua. Hinnat varmaan voi joku katsoa netistä paljon maksaa. Se tuli ostettua joo. Eihän nyt kukaan käteisellä autojen uusia autoja ostele. Maksoin aika paljon käteisrahaa ja rahoitusta maksan 250 kuukaudessa. Että ei ole paljon. Käyttökulut tälle on aika vähän, kun laskeskelin tossa, että vuodessa säästän 4000-5000 euroa polttoainekuluissa, kun mä ajan sähköautolla. Et joo, se on laskettu juttu, että hyvin halvaksi tulee ajaa. Pitää varmaan kohta laturiikin viettää. Tää alkaa musiikit pauhaamaan. Mut joo, tällainen. Laitais ovi kiinni, niin tää lähtee heti käyntiin, kun tähän istuu. Nyt kun painan jarrua, niin nyt on auto käynnissä. Siis mä voin vaan pistää vaikka tällä lailla pajamaan. Joo. Olkoon se nyt siinä. Näkemiin, ei lähetä pois vielä. Tässä on tämmönen iso näyttö, missä on kaikki tiedot. Auton tiedot. 51% jakkuu tällä hetkellä. Pitää heittää tuohon laturiin nyt yöksi. Huon pitää taas ajaa aika paljon. Mitäs muut täällä on? Kaikenlaista täällä on. Tässä on mitä tänään on ajanut. 220 kilometriä. Ja keskikulutus on ollut 14,6 kilowattituntia. Joo. En tiedä, mitä hän tässä nyt sanoisi. Täällähän on kaikkea. Kaikkea on. Tässä on tämmönen näyttö, missä näkee kaikki nopeudet. Ja tää on aika hieno peli. En vielä edes osaa kaikkia näitä ominaisuuksia, mitä tässä on. On niinku vähän toista luokkaa kuin mitä Dacia oli. Vakionopeuden säädin, tässä on semmoinen adaptiivinen vakionopeuden säädin. Eli kun mä pistän nopeuden, siis mun ei tarvi mitään tehdä. Jos joku hidastelee eessä, niin tää auto pitää sellaista turvaväliä siihen. Ja aika hyvin toimii, mitä kattonut. Ainoa mikä oli liikennemerkkejä tunnistus. Siinä oli, että se niinku itse vaihtaa nopeutta. Sen mä kytkin pois päältä, kun se oli vähän... Se nyt ei oikein ihan paras ollut. Tai mun mielestä ei ollut paras. Mut joo. Mitäs muuta? Tässä on ratti. Tässä ei niinku tavallisia nappeja ole oikeastaan ollenkaan. Nää kaikki on tämmösiä niinku kosketus tämmösiä pintoja. Sitten tässä voi tälleen vedellä. Oi, ei laita musiikki. Sitten täällä on kaiken maailman. Mitäs tässä tapahtuu? Siinä on ilmastointi. Ah niin, toi ei lähe päälle kun auto ei käynnissä. Tuossa on parkkimis noi jutut. Ilmastoinnin siinä on, saa ratin lämmityskin on kaiken maailman hienouksia.
assist. Täällä on kaikki nää sekä lepäille kuin autoille käymisi. Mut joo! Täällä on kaiken maailman saa tavaraa tänne, kännykät saa tähän. Nyt mulla on tossa toi desinfiointiaine, yksi maski näköjään. Sellaista. Katsotaanpa konepelli alle. Konepelli alle. Tässä ei ole niinku joissain sähköautoissa on eessä niinku semmonen tila, mihinkä saa tavaroita, mutta tässä ei oo. Täällä on... Mitähän täällä on? Tuo akusto ja moottorin tuo jäähdytysvesi taitaa olla. Tuolla jossa on ilmalämpöpumppu. Tuolla alhaalla näkyy näköjään toi laturi. Laturi, se alkaa humisemaan kun pistää lataukseen. Pissapojan nestettä saa tosta. Tossa on muuten akku. On muuten pian akku. No ei. Tää akku on 12 voltin järjestelmä, kun itse ajoakkuhan on täällä lattiassa. Lattialla mulla on täällä takana nyt tää. Takana nyt tää turvaistuin. Katsotaan toisella puolella. Täällä on tilaa aika helvetissä. Enemmän kuin Dasiassa. Täällä kun istuu, niin tähän jää aika paljon. Tuommoinen kyrvän mittainen, 15 senttiä, jää tuohon etupenkkiin. Ja päälle on tilaa helvetisti. Mä kävin koeajamassa kans Nissan Leafin. Mut siinä oli, pää oli aika lailla katossa kiinni. Ja tää niinku leveys. Leveys tässä on, mittasin tätä näin, kun tää turvaistuin on tässä. Sitten tästä näin. Turvaistuimessa tähän oveen on 80 senttiä Dasiassa. Tässä on kans 80 senttiä. Periaatteessa on yhtä iso. Yhtä paljon tilaa niinku istuu tää takana. Et joo. Joopa joo. Mitähän muuta. Koko tässä on niinku videolta näyttää pieneltä autolta. Mut oikeesti tää on, olisiko ollut 20 milliä lyhyempi kuin Dacia, muistaakseni. Taisi olla 20 milliä lyhyempi. Ja leveydeltään taisi olla vähän leveämpi. Ja vähän korkeampi, tää on muistaakseni. Eli isompi auto, vaikka on pienempi auto. Täällä on jo latausluukku. Tässä alhaalla on toi pikalatauksen noin. Hässäkät. Takakontti. Aika iso. Ei nyt ihan niin iso kuin Dasiassa, mutta yllättävän iso. Tänne mahtuu tavara. Nyt mulla on tässä kaiken maan nää. Toi kaapeli, toi pitää vie tonne Viroon, tää kaapeli. Viron kämpille. Tämä kaapeli. Sitten tässä on voimavirtakaapeli, millä mä oon tässä latailut tossa tallilla. Pitää on joku kiinteä latausasemakin joskus varmaan tähän kotiin tehdä. Sitten täällä alla on vielä tää Volkswagenin oma toi tilapäislatauslaite, mikä antaa 8 ampeeria virtaa. Tolla kun lataa, niin se lataa 9 kilometriä tunnissa. Eli aika helvetin hitaasti. 9 kilometriä tunnissa. Tällä kun lataa, niin se on 60 kilometriä muistaakseni tunnissa. Toi on vähän, no Viros mulla on, saan semmonen 18 kilometriä tunnissa ladattu, että se yön aikana riittää varmaan ihan hyvin. Pikalataus tässä on, jos 100 kilowattia on niinku maksimin nopeus, mitä voi ladata, niin sillä lataa puolessa tunnissa. Niin 10% 80%. Ne viimeiset prosentit lataa hitaasti, kun se on vähän to akuston ominaisuus, mut jee, eipä siinä. Sellainen vekotin. Joo. Meitsi on Jarkko ja se on moro. Nähdään seuraavalla kerralla.